No niin, arvon herrat, ootteko valmiina? Kyllä, siellä nyöhitellään. Olkaa hyvä, saapukaa lavalle tai kehään. Kutsutaan tätä nyt kehäksi tätä meidän lavaa ja mutikiskelemme vähän ja mitä tässä tapahtuu? Aplodien saattelemana, kiitos. No niin, ja sitten sieltä seuraavaksi saapuu Sini Siitonen. Siellä on aika tämmönen voittajan tuuletus. No niin. Että saadaanko nyt julkista? Joo, no niin, hän viittoilee, että saa tulla sinne päin. No niin, eli kummitus lähtee käyntiin. No niin, Sini saa itse tämän julkistaa tämän painon. 62. No pikkasen silleen niin kuin vääristelty, mutta ei pahasti. No niin. Miten tää muuten nyrkkeilymatseissa menee, että onko se niinku, pitää olla samanpainoisia? Joo, tai jos tuossa nyt Olavilla on 74 ja mulla oli 97 vai 99, niin kyllä tässä tapauksessa ollaan samanpainoisia. Kyllä, samaa sarjaa, eiks niin? Mutta kyllä se... No niin, no nyt tulee seuraava, eli nyt mä pikkasen voisin sanoa, että Sini voittaa. Ja parin kierrosrundi meni sitten Sini Siitoselle. Noniin, 2 kierrosta jo pelattu, niin sanotusti, ja kuten kaikissa nyrkkeilymatseissa, eikö se nyt ala niinku se itse se ottelu? No niin, hyvä yleisö. Round 1. Täällä otetaan hyvin rennosti täällä Sinin nurkassa. Selvästi hänen strategia oli ottaa tälleen lepoisasti ja sitten hän lähtee kohti kehää. Katsotaan noita nopeita liikkeitä, katseita. Niin kova menee, ettei se edes nähdä, että miten nopeasti nuo kädet liikkuu. Sinillä ei ainakaan hirveästi liiku, että selvästi on vähän niin kuin hakkusessa tuo homma, mutta ei se mitään. Kädet kun liikkuu niin nopeasti, että me ei edes nähdä, niin nyt pitää katsoa hidastettuna nämä seuraavat strategiset otteet. Osuma tuli leukaan, mahaan, poskeen. Ei, Siniä sattuu, hän ei voi uskoa, että tämä on totta. Hei, kannustetaan nyt Siniä, että hän nyt sieltä nousisi ja pääsisi ylös. Ei ole vielä peli pelattu. Jukka Mäntinen, tule lavalle, sinun vielä on arvoisa tuomari. Näitä tuomari puuttuu. Aplodia Sinille, että hän nousi ja hän jatkaa. Ei ole vielä peli menetetty, se peli on vielä käynnissä. No niin kuin huomaatte tuossa, niin otteet on hidastettuna, koska esimerkiksi Sini on niin valtavan nopea iskuissa, että niin te ette muuten havaitsisi niitä. Sen takia nämä on otettu tällä tavalla. Tällä tavalla kiva, oho. Illalla on Jukureiden pelihan, niin Olavi säästä pikkusen, että minä en joku mene kuuluttaa sinne. Eiköhän se ole siinä melkein. Luetaan. 3, 4, 5, tuo hyvä, onko lääkäri? 6, 7, 8, 9. Raikuot aplodin, Olavi on voittanut tämän matsin. Pitää kysyä Sini, hei, näkyykö tähtiä? Kyllä todella tähtiä näkyy. Tämä oli hieno matsi. Vaikka vähän turpiin tuli, mutta lupasin voittaa 3 asiasta 2. Voitin tuijotuksen ja voitin kunnituksen. Antaa nyt pojan vielä vähän kuntoilla tossa. I'll be back. Oikein hyvä. Nimittäin Sinihän on, ei Sinikään ihan keltanokka on näissä kyllä reenannut nyrkkeilyä, mutta nyt ei ihan vähän aikaa niin kuin minäkään. Mutta Olavi on ja